Psykoterapia on terveydenhuollon tavoitteellista toimintaa, jolla hoidetaan psyykkisiä vaikeuksia psykologisin menetelmin. Psykoterapiassa mielenterveyden oireita aiheuttavia asioita käsitellään pääasiassa keskustelemalla. Tarvittaessa voidaan käyttää myös oireita tuottavien toimintatapojen tunnistamista ja muuttamista helpottavia harjoitteita, vaikkapa erilaisia itsehavainnointi- tai mielikuvaharjoituksia tai luovia työskentelytapoja. Psykoterapian tavoitteena on joko poistaa psyykkinen häiriö tai lievittää sitä ja siihen liittyvää kärsimystä. Aina oiretta tai ongelmaa ei ole mahdollista poistaa, ja usein psykoterapian hyvä lopputulos onkin, että ihmisen suhde ongelmalliseen kokemukseen muuttuu. Esimerkiksi hänen ahdistustaipumuksensa voi säilyä, mutta hänen suhtautumisensa ahdistukseensa voi terapian kuluessa muuttua havainnoivammaksi ja ymmärtäväisemmäksi. Ja hän voi esimerkiksi löytää uudenlaisia vaihtoehtoisia tapoja elää ahdistuksensa kanssa. Lisäksi psykoterapialla pyritään tukemaan ihmisen psyykkistä kasvua ja lisäämään hänen valmiuksiaan ratkaista itse ongelmia. Nykytiedon mukaan psykoterapia on tehokasta ja vaikuttavaa hoitoa. Erityisesti lievissä ja keskivaikeissa mielenterveyshäiriöissä psykoterapia on keskeinen hoitomuoto. Onnistuneen psykoterapeuttisen hoidon myötä ihminen oppii hoidon aikana keinoja, joita hän voi hyödyntää arjessaan, myös hoidon loputtua. Psykoterapian vaikuttavuuteen vaikuttavat sekä psykoterapiassa käytetyt menetelmät että yhteistyösuhteen sujuvuus psykoterapeutin kanssa. Psykoterapiaa ohjaavat asiakas- ja potilastyötä koskevat lait, asetukset ja ammattikäytännöt sekä eettiset periaatteet. Esimerkiksi nimike terapeutti ei ole asianmukainen suojattu terveydenhuollon nimike, eikä terveydenhuollon ulkopuolella toimivia henkilöitä valvo kukaan. Psykoterapiaan tulee siis hakeutua vain sellaisille ammattilaisille, jotka todella ovat psykoterapeutteja. Tiedon voi tarkistaa Julkiterhikki-palvelusta. Psykoterapiaa on useita eri suuntauksia. Keskeisiä ovat kognitiivinen psykoterapia, kognitiivinen käyttäytymisterapia, psykodynaaminen psykoterapia, kognitiivis-analyyttinen terapia, integratiivinen psykoterapia sekä erilaiset perhe- ja ryhmäpsykoterapiat. Käyntitiheys vaihtelee terapiasuuntauksesta riippuen yleensä 1-2 kertaa viikossa. Psykoterapia voi olla lyhytkestoista tai pitkäkestoista. Lyhyissä psykoterapioissa keskitytään eniten haittaavien, määriteltyjen ja rajattujen ongelmien käsittelyyn. Pitkäkestoinen terapia taas voi olla jopa usean vuoden kestävää, ja siinä pyritään laajamittaiseen persoonallisuuden ja toimintatapojen tunnistamiseen ja muuttamiseen. Oikeassa vaiheessa pätevän ja itselle sopivan terapeutin kanssa psykoterapia on tehokas ja toimiva hoito. Kysy lisää terveydenhuollosta. Tietoa saat mielenterveystalo.fi-palvelusta. Alan ammattilaisia palvelee myös Mielenterveystalon ammattilaisten osiosta löytyvä psykoterapiaportaali.